Viime eduskuntavaalien alla hallituspuolueet lupasivat, että koulutuksesta ei leikata. Vaan miten sitten kävi? Hallitus leikkaa varhaiskasvatuksesta, peruskouluista, ammatillisista oppilaitoksista, ammattikorkeakouluista ja yliopistoista, tutkimuslaitoksista ja vielä opiskelijoiden opintotuesta. Nämä ovat kovia leikkauksia. Hallitus, joka lupasi, ettei se leikkaa koulutuksesta, leikkaa yhteensä kahden ensimmäisen hallitusvuoden aikana vuositasolla jo yli 500 miljardia euroa koulutuksesta. Hallitus, joka väittää siis tekevänsä uudistuksia, leikkaa eniten nuorten sukupolvien tulevaisuudesta. Tämä on myös Suomen tulevaisuudesta leikkaamista. Suomi on aina menestynyt korkean osaamisen ja korkean koulutustason maana. Me vihreät haluamme pitää tästä koulutuslupauksesta kiinni. Me peruisimme koulutusleikkaukset ja keväällä kuntavaaleissa ihmisillä on mahdollisuus äänestää koulutusta arvostavan vaihtoehdon puolesta. Kunnissa me voimme päättää toisin ja palauttaa rahoja koulutukseen. Kuntavaalit on siis myös kansanäänestys Sipilän hallituksen koulutusleikkauksista. Tule mukaan! Yhdessä me voimme rakentaa kestävää tulevaisuutta ja palauttaa koulutuksen arvostuksen.